Joo, siunaa Jeesus minunkin puheeni Jeesus, että kerkkaisin sinusta, niin kuin on kirjoitettu, että joka kerskaa hänen kerskauksensa kokoon Herra. Aamen. Ja ajattelin ensiksi lukea Matteuksen 4, jae 13-16. Te olette maan suolaa, mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa enää mihinkään muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten tavattavaksi. Te olette maailman valkeus. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä, eikä lampua sytytettä panna vakanalle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistako teidän valo ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän Isänne, joka on taivaassa. Hän käskee meidän jokaisen olemaan maan suola. Niin kuin on kirjoitettu, olkoon puheena aina suolista suolalla höystettyä, eli Jumalan sanalla höystettyä. Ja niin kuin tiedämme, että suola pysäyttää lahoamisen, eli turmeluksen, ja antaa janon, ei roskaroivaa, ja puhdistaa. Niin kuin runsaassa ja sukkontissa Kristuksen sana, olkoon raamatulause kotelonne ylitsevuotavainen, niin kuin on kirjoitettu, niin me voimme olla niin kuin kotkia, joka on kutsuttu lentämään korkealle. Se lentää jopa 2 kilometrin korkeuteen, ja näkö on erittäin tarkkaa. Jumala ei salli kompromisseja. Olemme Jumalan sanansaattajaa. Hän kotka lentää 25 kilometrin tuntinopeutta, mutta voi vaikeuksessa lentää jopa 100 kilometrin tuntinopeutta. Ja hän lentää aina aurinkoa kohti. Mekin voimme mennä aina Jeesusta kohti, joka on aurinkomme. Ja kohdatessaan mustia äiti, hän näkee säteistä, missä aurinko on. Niin mekin voimme lentää esteiden yläpuolella ja hänessä olla enemmän kuin voittajia. Niin kuin täällä sanoi Jumalalle, kuinka suuret ongelmasi sinulla on, vaan sano ongelmille, kuinka suuri Jumala sinulla on. Niin unohda itsesi ja oma minäsi, se joka on joka tapauksessa on sairas. Niin kuin Oswald Sanders sanoi hyvin, on Jumalan pilkkaa olla heikko Jumalan voimassa. Olkaamme hänen työmiehiään, niin kuin soitutakuori runossa meitä kutsuu, niin elopellolla kuin sitten lukea hänen huomassa. Elopellolla minä kuulin mestarin kutsuvan, seuraa minua, kehotti hän. 3 kertaa kutsu toistettiin, nyt vasta ymmärrän. Minut ristin juurelle johdatti hän, synti velkani maksettiin, ja valkovaatteisiin ihaniin minut siellä puettiin. Ovi armon kouluun avattiin, ensi luokkaa kesti niin kauan, sama asia usein toistettiin, ja kun opin, sain sieluni rauhan. Kun luokalta toiselle siirrettiin, usein virheitä itkin kyyneliin. Oli polkuni terävä kivinen. Parhain huomasin eteni rukoillen. Opin tuntemaan isäni suuruuden ja mestarin hellän äänen. Juoksin ilolla toisille kertomaan. Haluin todistaa maailman ääriin. Aloin etsiä uusia lampaita. Ne Jeesuksen syliin kannoin. Kasteille toisia kehotin ja Herralle vauvat annoin. Oi armoa suurta, kun muistelen elopellolle Jeesus mun kutsui. Taivaan öljyllä minut voiteli ja hengen voimalla varusti. Taivas tulesta syttyi liekkeihin, minun sieluni armosta Herran, kun annoin mestarin käsiin. Kaikki elon hetkeni kerran. Elopäiväni annan jokaisen isän käteen aamu varhain. Käsi kädessä Herran Jeesuksen näin päivisin suuren laupeuden. Me etsimme köyhät ja vaivatut.
vanhukset ja sairaat, niin he Jeesuksen veressä armahdetut, synti velkansa anteeksi saavat. Nyt ilosta itken, kun sielun saan, minä rauhan satamaan opastaa. Kun sairas toipuu ja todistaa, Jeesus Kristus hän on, joka parantaa. Voi sieluni riemu on suunnaton, kun kahlet murretaan. Yksi pisara Jeesuksen vertaa, heti vankit vapauttaa. Joka hetki on kallis ja työtä riittää, kohta mestari saapuu ja eloa niittää. Voi mestari pyydän kotimaasta, elo pellolle väkevän korjuuseen. Minä täällä maassa vierassa rukoilen puolesta rakkaiden. Ja sitten voi todistaa tuota Israelin matkasta, joka oli huhtikuussa, kun lähdimme matkaan ja olin liikassa välilasku, niin Herra myöskin koetteli minua, kun oli passitarkastuksessa, niin siinä passin ja lentolippuni hävisi sitten, kun laitin nauhalle ja menin läpivalaistuksessa ja olin toiselta puolta, niin otin yön ja kukkaron ja takin, mutta ei passia eikä lentolippu ollut missään, niin ja sitten haettiin eikä näkynyt, niin ajattelin, mikä täällä on tarkoitus, ja lentokone odotti puoli tuntia ja kuulutti siellä, että yhdeltä on passi hävinnyt, mutta sitten puolen tuntia pääsi laukku, niin otettiin lentokoneesta alas ja enkä osannut kieltä, sitten alakerrassa mieti istuskin ja sanoin herralle, että herra sinä vihaa kurina ja narina, en mä halua nurista, mutta mikä tarkoitus täällä on, tapahtuiko sinun tahtosi. Niin sitten heti niin kännykkä soisi ja Janne Luusi soitti Suomessa, että tulet tilaisuuteen. Niin mä sanoin tilanteen, niin hän sanoi, anna kännykkä hänelle, kun hän osaa kieliä, niin hän selitti tilanteen, niin siitä sai sitten niin välipassin, sitten pääsi takaisin Helsinkiin. Niin herra johdatti sitten, että just sillä hetkellä sitten niin hän soitteli sitten ja mulla oli just suurimmat rahat siellä matkalaukussa, jota en saanut takaisin, kun en mä päässyt sinne hakemaan sitä, niin oli just sen verran rahaa, että mä pääsin Helsinkiin sitten ja sitten niin sieltä just tehtisi sitten passitoimisto, että sain uuden passin sitten, mutta sitten matkalaukku ei tullutkaan, niin oli jo kaksikin päivää, eli kolmante päivä Janne Luusi soitti, että mitä sulla on käynyt, että pääsitkö sä sitten, että missä sä nyt olet niin jatkamaan, niin mä sanoin, että olen Helsingissä, että ei ole vielä matkalaukkuun tullut, että olen uskon kaverin tykönä yötä sillä lentoasemalla, niin hän sanoi, että hän rupeaa rukoilemaan, ja kun oli tunnin rukoilu, niin sitten puhelin soisi, että lentoasemalla on laukkuni, niin sitten sai laukkuni sieltä sitten, ja sain tietysti uusi edestakainen lentomatka sitten niin tilata, kun se oli 3 viikon matka, niin. Mutta siinäkin oli johdatus sitten, kun menin lentokoneeseen ja siellä oli 3 istuttava, niin välissä oli tyhjä paikka, kun oli raamattu, niin sanoin, että oletko sääkin uskova, kun hänellä oli raamattu, ja hän sanoi, että juu, että hän on Turusta, niin sitten me saan koko matkan niin kertoa sitten, niin keskusteltiin raamatusta sitten, niin se oli varmaan Herran johdatus sekin sitten, niin kun keskusteltiin ja sitten, että kuinka tärkeää on pitää sanasta ja alkutekstistä kiinni, että niin kun on kirjoitettu esimerkiksi, että jolle on, niin sille annetaan, niin kuin alkutekstissä sanotaan, että Herra sanoi, jolla on antavassa kädessä jotain, niin Herra antaa antavaa käteen. Ja samaten sitten, kun sokea sai näköisen, kun Jeesus kysyi, mitä minä sinulle tekisin. Siinäkin alkutekstissä sanoi, että näkisin sinut, niin sokeella oli vielä tärkeämpi nähdä Jeesus, kun saada näkönsä. Niin se on kaikkein tärkeämpi meille, niin sekin oli johdatusta sitten. Sitten voisi lukea vielä runoneni Kirkkauden korpitiellä. Sä tiedät, Jeesus, kaipumme ja taakat murheiden, voit särkyneitä vahvistaa, luo toistesi johdattaa. Kun käsityksin kuljemme, on tiemme yhteinen ja pyhä henki yhdistää, se tiellä rakkauden,
sun lastas tahdot kasvattaa ja sielu tahtos taivuttaa. Tie ahdistuksen ahjo vie, siellä ureneepi oma tie. Ja kärsimysten saatossa, siellä Jeesus on turvana. Oi Jeesus, auta minua, ain lähimmäisten palvella. Et itsestäni antaisin, mä tilaa toiselle, niin masennus ei valtaisi, ei sijaan moiselle. Saan ristijalla nääntyvän, mä tuore etes sun, ai lukoustei maljahan, myös itse virvoitun. Sä taivaan avain lukous, oot paratiisin kukkanen, sä sieluin lääke lohdutus ja heikkouden vahvistus, oot mesileipä huultemme, tuot enkelparvet luoksemme, mä pyynnyt toiveet kiitokset, kaikki siunausten siemenet, autuuden yrttitarhahan, tuon puhtauden voimahan, siellä rukousmaja odottaa jokaista köyhää anovaa. Ja kun rukoinen meni Herran tai kukkura nyt toinen, niin kuin minullekin antoi, kun oli edellispäivä, niin aamulla niin oli niin 5-6, mä olin aamurukouksessa ja rukoiltiin päivän puolesta. Ja sitten myöskin rukoiltiin, kun oli Maria menossa, niin Herra antoikin hyvän Maria-sanon, niin nokkisin. Niin sain 80 litraa mustikoita, mikä ihmetteli tämmöisen vuoro uivaan, niin Herra ei ole mikään mahdotonta. Sitten niin mä ajattelin sanoa. Ja sitten voi lopuksi lukea vielä Soitu Takunin runon rukous. Voin sen vielä. Rukous. Uni kaikkosi silmistä kokonaan, vaikka tähtösen taivaalla loisti. Piti istua tuolin keinumaan, jopa asia toistakin muisti. Tuli mieleen sairaat ja hylätyt, ja rukoinen siunattaa heitä. Rakas Jumala, heikkoja lähesty ja laupeudellasi peitä. Rakas Isämme, ruoki myös nälkäiset, heille syötävää ei ole mitään. Kuulet itkevät lapset pienoiset, joilla ei ole äitiä isää. Tuolla Itämaissa näet myös, miten karuille lukkuu monta. On helteiset päivät, mut kylmät työt, väki joukkoon koditonta. Isä, kuulet huutoa ihmisten, syömet surua tulvillaan. Yksin vaikeroivat he itkien, toiset omissa kodeissaan. Isä, anna armosi kohdata, joka sydäntä särkyvää, heitä ristin juurelle johdata, että taivas olisi määrä pää.